ollaan salaisella suolla. K-paikan koordinaatteja ei tulla ikinä paljasta. Täällä tapahtuu paljon. Täällä Anselmi tunnustaa isälleen rakastavansa häntä. Tästä on tulossa hieno kohtaus. Sää suosii meitä tällä hetkellä. Koko viikko on ollut sadetta. Nyt ei ole enää sadetta tullut, mutta kosteudesta ei päästä vieläkään pois, koska ollaan suolla. Helppoa ei tule olemaan. Kokoontuminen Soukan perällä. Juoksen niinku ikäkausi kisossa. Tota, niin, siellä on niinku meiningit, siellä on roosta. Osaatko sen selittää mulle? Sano, kun ei mitään tee ja hiki on koko ajan, että mistä joo. Tuskia. Ei ihan näin, kun ei ole jaloilla yhtään. Mitä se on? En mä ne usko. Meillä on hyvä asetelma tällä hetkellä. Pitäkää tuo asetelma, mutta menkää noin 30 metriä taaksepäin. 35 metriä. Itse asiassa 35,5 metriä. Kyllä on maistuvaa makkaraa. Vielä pari pyörykkää lämpöisenä. Ruoka on hyvä ja sitä on kiva syödä. Tämä on tullut K-Supermarket Alabudelta. Kyllä. Ja sen takia se maistuu niin hyvälle. Mm. Voitko, kun Juho siellä töissä olet, niin kertoo Olli Pehkoselle paljon kiitoksia. Minä kerron kauppiaalle kiitoksia. Voitaisin kaikki tässä yhtä aikaa sanoa, kauppiaalle kiitoksia. Kauppiaalle kiitos! Lahjoituksesta.